Pieni pala! Tulitsena palaa! Mille maistuu? Lihaa on! Onko? Kyllä on niin ihana läskin maku, että ei! Ei voi uskona noin julman näköinen mies! Mies osaa kiinni! Vielä meitä! Kysyntä! What's it? Meat! Do you meat? What is meat? This meat, eat. Ei ymmärrä yhtään mitään. Lihho, mitä lihho? Söt, liha. Söt, mitä se söt? Söt. Apua, mun on saatava apua. Nyt kun soita ambulanssi, otetaanpa te hänetä ambulanssiin paikalle. Ei tämä poliisi ole sairas, voi kauheeta. Hän on ajankeltinen. Ei, hänellä on virkamallan asu päällään. Ei, nyt täytyy saada 2 ambulanssia paikalle. Näin tehdään. Anteeksi, mitä sanoitte? Meneekö juna tänään vielä Göteborgiin? Göteborgiin? Ei mene enää, ei. Mä tiedän sen ihan tarkistamatta. Tuolla on kyllä taulu tuolla, josta voisi tarkistaa. Ei mene junaa Göteborgiin enää tänä päivänä. No kuule. Sittenhän me voimme turvallisesti ylittää radan. Ei me mihinkään. Voi! Ei tässä kyllä mitään piti tehdä, kun ei tästä palkkaa saa. No ei niin. Kaikkea hyvää luvataan, mutta niin, ei mitään. Nekin autot perin. Joo. Leira, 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 leira